Shalom, shalom ystävät. Kiva, että olette tulleet tänne Herran huoneeseen ja täällähän meidän on hyvä olla yhdessä koolla ja anoa, että Jumala saa ilmestyä meidän keskuudessamme. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, hän on ilmestyksen Jumala tänäänkin. Niin kuin Jeshua ilmestyi sinulle, hän voi ilmestyä meille jokaiselle tänään, kun me olemme avoimin mielin Jumalan kasvojen alla. Odotamme häntä, niin kuin hän odottaa sinua. Hän odottaa sinua, että saa sanoa sinulle jotakin salattuja sanoja, minkä hän on varannut vain sinua varten. On todella ilo olla täällä ja siitähän on melkein vuosi aikaa, kun oltiin täällä viimeksi. Ja lähdimme matkaan. Ensiksi menimme Pariisiin katsomaan Rahelin isää, joka on aika huonovointinen. Oltiin siellä 5 vuorokautta ja sitten vähän ennen juhannusta tultiin sitten Suomeen. Ja tämä aika täällä Suomessa, se on aina hyvin kiitollista aikaa meille ja pojat rakastavat olla Suomessa ja tuntevat sellaista erilaista vapautta, mitä eivät välttämättä koe sitä sitten Israelissa, että tämä on aina hienoa aikaa meille kaikille. Vaikka hauskaa oli myöskin, että heti kun saavuttiin, niin seuraavana päivänä auto jätti meidät tielle. Eli meillä on paljon näitä kokemuksia ja sitä ennen kuin lähdettiin Israelista, niin tämä isänän rusketus ei ole tullut ilmaiseksi, kun on seissyt monta tuntia odottamalla, että hinausauto tulee hakemaan. Ja sitten hylkäs yhden kerran ja toisen kerran ja kolmannen. Meillä on ollut niin kuin tämmöisten vanhojen autojen kanssa niin aika lailla niin kuin haastetta, mutta ollaan kiitollisia, että jollakin autolla päästiin tänään tänne. Joo, se on totta, että nämä vanhat autot, ne tekee elämän mielenkiintoiseksi. Ollaan riippuvaisia Herrasta ja vain ainoastaan Herrasta. Kyllä, kyllä. Anneli kysyi, että saako tuoda pieniä terveisiä koulumaailmasta lasten. Niin toki Elnatan juuri täytti 15, vaikka näyttää vähän vanhemmalta. Ja hän on musiikkikoulussa. Hän soittaa koulun orkesterin kanssa. Paljon on tämmöisiä puhallinsoittimia. Ja heillä on kaikki instrumentit ylipäätään, mutta hän soittaa lähinnä tämmöisiin puhallinsoittimien kanssa monesti. Hän on sitten kaikessa näissä perkussioneissa, eli rummut, darbukat, tamtamit, kaikki nämä tämmöiset. Ja on ollut tosi mahtavaa, just ennen kuin lähdettiin, niin oli konsertti koulussa ja sitten kun oltiin täällä, niin heillä oli YMCAssa, eli Jerusalemin ihan keskustassa, tämmöinen suurempi konsertti ihan yleisölle ja oli kyllä hienoa. Joo, ja sitten Eliel on paikallisessa, tai siis molemmat ovat paikallisessa koulussa, mutta Eliel on siellä paikkakunnalla, missä me asutaan, Mevaseret Sion, joka tarkoittaa julistaa ilosanomaa Sionille. Ja hän on siellä kuin kalavedessä ja siellä hän on todistanut opettajan edessä ja kaikkien lasten edessä, että minä olen messianinen juutalainen, uskoni ja turvani on Herrassa Jeesuksessa. Ja näin mä sanoin, että puhuiko näin avoimesti, sanoi heti ekana koulupäivänä, vaikka hän tuli myöhässä kouluun, koska meillä viipyi ulkomailla, me ei päästy heti, kun oli lentolakot ynnä muuta Belgiassa. Joten, mutta kun hän saapui, hän oli kuin kalavedessä ja heti todisti. Ja arvatkaa, kun kaikki aplodeeras, hän todisti Jeesuksesta ja siellä on ihmisiä, jotka eivät usko Jeesukseen, niin ne kaikki aplodeeras. Ja itse asiassa
hän on semmoinen niin positiivinen ja iloinen persona, vaikka hän kärsii diabetes ykkösestä ja kuten näette, hänellä on tämmöinen insuliinipumppu 24/7, haastavaa koko perheellekin, mutta hän sanoo aina, äiti älä murehti, jonain päivänä Jumala mut parantaa, kaikki hyvin, ja heitä vapaalle, ja hän vapauttaa minutkin tämmöisistä ylimääräisistä murheista, mutta se asenne, että mitä ikinä meillä onkaan vaivaa ja sitä ja tätä, niin oikeasti ilo Herrassa on kuitenkin meidän väkevyytemme ja ilomme lähde. Ja niinpä, kun vilpittömästi sä meet ja siunaamalla siunaat ja kerrot Jeesuksesta, niin ei ihmiset voi loukkaantua, ei ne voi haavoittua. Ne ajattelee, wow, täällä on jotakin, mitä meillä ei ole. Ja se on suuri todistus ja kiitos aihe. Ja nyt Eliel haluaa lausua hebreaksi Isä meidän rukouksen. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כבשמיים כן בארץ. את לחם חכנו, תן לנו היום, וסלח לנו על חטאינו, כפי ששולחים גם אנחנו לחטאים לנו. ואל תבאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מן הרע, כי לך הממלכה והגבורה והתפארת לעולמי עולמים. אמן. אמן. יעשיתו לי איהן. Tsabarilta, eli Tsabar, maasta syntyneestä, joten ei ole sitä aksenttia, mitä meillä on. Tulkaa mukaan tähän vaikka hyräilleen, jos ei muuta. Ja laulun sanat kertovat, Herralle on hyvä kiittää ja laulaa nimellesi korkein, julistaaksesi rakkauttasi aamulla ja uskollisuuttasi yössä. Luutun ja harpun musiikilla, soivalla musiikilla lyyrassa, julistaaksesi rakkauttasi aamulla ja uskollisuuttasi yöllä. Ilahdutat minua, Herra, kaikilla teoillasi, laulan ilolla kättesi töistä, kuinka mahtavia ovatkaan työsi, Herra, kuinka syvällisiä ovat kaikki ajatuksesi. Ei kokki hyvät sanat? Nauttikaa Herran läsnäolosta. Me ollaan kaikki tultu hänen läsnäoloon ja etsimään häntä ja hänen hyvyyttä, rakkautta, iloa ja voimaa. Thank you.
Amen. Hilo laulu,
Se on Jesajan kirjasto. Ja mikä sen parempaa kuin laulaa niin kuin suoraan Raamatun sanoilla. Koska niin te kuin mekin olemme huomanneet, että Jumalan sana on se, joka antaa meille uusia näköaloja. Virvoittaa meidän henkeämme, meidän sieluamme. Antaa meille tulevaisuuden ja toivon. Ja tämän laulun sanat kertovat. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee ja Herran kunnia koittaa sinun ylläsi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herran kirkkaus. Sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Ei kuulla enää väkivallasta sinun maassasi, ei tuhosta eikä hävityksestä rajojesi sisällä. Sinä kutsut pelastusta muuriksesi ja ylistystä portiksesi. Nosta silmäsi, katso ympärillesi. Kaikki nämä ovat kokoontuneet, he tulevat luoksesi. Sinun poikasi tulevat kaukaa. Itse asiassa teille kertoo pienen todistuksen, itse asiassa kertomus tämmöisestä Jumalan rakastetusta ja sitten tämmöisen pienen
välikohtauksen tuolla Ranskassa, kun me juuri tultiin 21. päivä tänne sieltä. Ja se on jännää, koska kun me rukoillaan, että Herra järjestää, että me saadaan niin kuin olla valona ja suolana ja evankelioida levosta, ilosta, ystävyydestä käsin, sun suurella rakkaudella, ei velvollisuudesta, vaan että se on elämän tapa, niin se on jännää, kuinka Herra järjestää tämmöisiä, laittaa tämmöisiä niin sanottu punaisia mattoja meidän eteen. Itse asiassa mua kosketti kertomus sellaisesta miehestä kuin Yrjö Müller. En tiedä sitten, miten se onko se tosissaan Yrjö, kun tuntuu hyvin suomalaiselta nimeltä. Mutta hän huolehti 1830-luvulla yli 2000 orvosta Englannissa. Ja varmaan olette kuulleet. Ja 1800-luvulla tosissaan Bristolin kaupunkiin nousi 5 valtavan suurta rakennusta orpoja varten. Ja kun 90-vuotiaalta Mülleriltä kysyttiin, että oliko Herra aina ollut uskollinen lupauksilleen, hän vastasi aina. Ja hän ei ole koskaan pettänyt minua, hän sanoi. Lähes 70 vuoden aikana olemme saaneet kaiken, mitä työhön on tarvittu. Koskaan ei ole ollut puutetta yhdestäkään ateriasta, ei koskaan. Sadat kerrat olemme alkaneet päivän ilman penniäkään rahaa, mutta juuri tarvittavalla hetkellä Jumala on lähettänyt rahat. Ja hän sanoo vielä, että meillä ei ole komiteoita, ei keräysjärjestelmää, eikä lahjarahastojakaan. Kaiken olemme saaneet vastauksena uskon rukouksiin. Olen luottanut yksin Jumalaan. Ja hän kehottaa, odota suuria Jumalalta, niin saat suuria, mutta näin se on. Odota suuria Jumalalta. Hän on sun takanas, hän promotoi, hän on meidän ydinpomomme, hän haluaa sun menestyvän. Ei meidän tarvitse ajatella, mitä naapuri ajattelee tai kilpailla niin kuin naapurin kanssa, vaan me ollaan yksilöitä. Jumala ottaa huomioon meidän luonteemme, meidän olemuksemme, myöskin nämä pippuriset puolet meidän luonteestamme, koska jokaista meitä tarvitaan tavoittamaan eri ihmisiä. Ja eli odota suuria Jumalalta, niin saat suuria. Olen ylistänyt häntä, kun hän on lähettänyt 6 penniä. Ja ylistänyt häntä, kun hän on lähettänyt 12 000 puntaa. Müllerille annettiin päivittäinen ruoka yli 2000 ihmiselle. Rahat rakennusprojekteihin, työntekijöiden ja hoitajien palkat. Kaikki tämä yksin Jumalalta pyydettyinä. Joten ystäväni, älä rukoile rikkautta, äläkä köyhyyttäkään. Kumarra pääsi rukoukseen ja rukoile, anna meille tänä päivänä joka päivämme leipämme. Niin kuin isä meidän rukouksessa. Ja Müller tunnettiin miehenä, joka sai vastauksia rukouksiinsa. Ennen kuolemansa hän oli luetteloinut päiväkirjoihinsa yli 50 000 rukousvastausta. Ja kun Mülleriltä kysyttiin, miten hän päätteli Jumalan tahdon missäkin asiassa, hän luetteli seuraavat askeleet, joita hän piti välttämättömänä. Ja tämä on tämmöinen niin kuin muistutustuokio meille jokaiselle. Ensinnäkin, valmistan sydämeni sellaiseen tilaan, ettei sillä ole omaa tahtoa kyseisessä asiassa. Toiseksi, en jätä lopputulosta tunteiden tai yksinkertaisten vaikutelmien varaan. Se voi jättää oven auki itse petokselle. Kolmanneksi, etsin Jumalan tahtoa hänen sanastaan. Jos odotan henkeä ilman sanaa, avaan mahdollisuuden itse petokselle.
Neljänneksi. Otan huomioon Jumalan hallitsemat olosuhteet. Viidenneksi. Pyydän Jumalaa rukouksessa ilmoittamaan tahtonsa minulle. Kuudes. Pidän huolen siitä, että minulla on puhdas omatunto Jumalan ja ihmisten edessä. Seitsemäs. Joka kerta, kun olen kuunnellut ihmisiä Jumalan sijaan, olen tehnyt vakavia virheitä. Kahdeksas. Toimin vasta sitten, kun minulla on rauha rukoiltuani paljon ja odotettuani Jumalaa uskossa. Niitä, jotka vaeltavat uskossa ja etsivät ainoastaan Jumalan täydellistä tahtoa, koitellaan usein voimakkaasti. Ja voin sanoa aamen siihen. En tiedä, kuinka käytetäänkö meitä paljon vai vähän, mutta ainakin koettelemuksia riittää joka suuntaan. Kun antaudun rukoukseen, uskoni kohoaa. Ja kun ruokin itseäni Jumalan sanalla luottamukseni, hänen voimaansa johtaa ja auttaa minua kasvaa. Herrasta tulee minun pankkiirini, lakimieheni ja neuvonantajani. Eli käytännössä elämässämme meillä ei ole mitään hätää, jos me vaan turvataan Jumalaan. Ja jos joku ovi sulkeutuu, niin ei Jumalalla ole tapana antaa huonompaa. Hän antaa aina parempaa. Joten kiitetään kaikesta Herraa. Kaikesta. Haluan kertoa tämmöisen pienen todistuksen tuolla Ranskassa, kun oltiin. Me ylipäätään, kun me lennettiin Israelista Ranskaan vierailemaan isäni, niin työtä riitti niin suunnattomasti Israelissa ja myös Ranskassa. Ja olin siis kirjaimellisesti ylen uupunut ja loppu. Ja eränä yönä tosissaan meitä oli 5 nukkumassa yksiössä, missä mun isäni asuu, niin siinäkin oli järjestämistä, mutta eränä yönä mä herätin mieheni, mä sanoin, no niin, nyt henki lähtee, mulla koko maailma pyöri ympäri, mä voin äärettömän huonosti, ja mä ajattelin, että nyt tuli lähtö. Ja pyysin armoa Jumalalta parantua, jaksaa ja kestää ylipäätään. Ja vaikeista olosuhteista riippumatta, heikkona ja väsyneenä rukoilin, että Jumalan mielisuosiota saada tavata erään iäkkään naisen. Ja tämä nainen oli sellainen, että hän oli suuresti pelätty. Kaikki pelkäs häntä, koska hän tunsi kaikki poliisiyksiköt, kaikki. Hänen ei tarvinnut kuin tehdä näin, tai yksi puhelinsoitto, se sai brigaadit hoitamaan eri puolilla Pariisia asioita. Ja mä rukoilin, että kiitos Herra, että heikkoudestani huolimatta, niin Herra, anna mulle mahdollisuus viedä ilosanomaa tälle naiselle. Ja tiedättekö, kun se nainen näki, että kun mä hääräsin siellä ulkona ja näin, hän alkoi puhumaan sitä tätä. Ja sitten hän sanoi, että minä haluan, että sinä tulet minun kotiini. Mä sanoin, ah jaha. Ja mä sitten sanoin, joo, pieni hetki. Lähdin sitten käymään hänen tykö. Ja hän sanoi, että tiedätkö, minä olen asunut täällä 15 vuotta. Kukaan ei ole päässyt minun kotiini. Mä sanoin, ai jaa, mikä suuri armo, kiitoksia paljon. Ja tiedättekö, kun Jumala järjestää asioita, ne on niin ihmeellisiä. Hän alkoi niin kuin purkamaan sydäntänsä minulle. Ja hän sanoi, että kun hän on ollut, mikä on suomeksi spy, toi vakoja. Hän on ollut vakoja Pariisin näille kaikille poliisiyksiköille. Ja hän on pelastanut pieniä lapsia, jotka on laitettu myymään itsensä Pariisin kaduille. Hän on saanut kiinni näitä suuria huumediilereitä.
Hän on saanut paljon hyvää aikaiseksi, mutta hän on tosi tämmöinen tarmokas täti ja sitä tuleekin pelätä, koska jos sä teet yhden asian väärin, niin yksi puhelinsoitto ja tapahtuu. Hän on nimittäin laittaa tuulemaan, että ei ikinä luulisi. Ja hän kertoi kaikkea minulle ja tietenkin puhuttiin ranskaksi, se on mun äidinkieli näin ohimennen, että ymmärrätte mistä tämä aksentti tulee suomen kielellä. Niin ja hän alkoi kertoa kaikkea elämästänsä. Ja sitten hän sanoi minulle, kun mä sanoin, Herra, mä haluan niin sanottu, että kaikki tapahtuu niin kuin luonnollisesti, rakkaudesta käsin, välittämisestä käsin. Ja hän sanoi, pelkäätkö sinä kuolemaa? Ja mä sanoin, en pelkää, koska minun turvani on ikiaikojen Jumalassa. Mä uskon Jeesuksen Kristuksen, mä oon messianinen juutalainen. Ja kerroin hänelle, että tiedätkö, kuinka paljon Jumala arvostaa kaikkea, mitä sä oot tehnyt. Samalla lailla, kun sinä olet pelastanut näitä lapsia kaduilta ja pysäyttänyt, tehnyt oikeutta, niin kun, että huumeita ei levitetä ja kaikkea, mitä sä oot tehnyt. Tiedätkö, Jumala on tosi kiinnostunut sinusta ja hän haluaa pelastaa sut ikuiseen elämään. Silloin se täti, se tarmokkuus vähän laski ja se oli aika hiljaa ja katsoi mua suoraan silmiin. Ja sitten mä sanoin, tiedätkö, jos sä haluat, mä hommaan sulle ranskankielisen koko raamatun. Ootko kiinnostunut? Juu, olen. Ja tavallaan koko se kova kuori, mitä niin kuin yli 30 ammattivuosien jälkeen hän oli tavallaan kerännyt tai rakentanut itsensä ympärille, niin murtu siinä, kun saatiin puhua Jumalan rakkaudesta. Ja mä sain myöskin avoimesti kertoa, että kuinka elämässä myöskin koittelee, on meitäkin koiteltu. Meilläkin on keskenmenojen kautta 8 lasta taivaan kodissa, että ei se usko ole, että ruusuilla tanssimista, mutta Jumala on uskollinen. Jumala ei petä, jos me käydään Laakson kautta, Jumala on läsnä, Jumala pitää sua kädestä kiinni, Jumala on kiinnostunut, Jumala ei halua sulle lisätä mitään sellaista niin kuin, vääränlaista taakkaa, vaan hän haluaa, että sinä etsit hänen kasvojansa. Ja meistä tuli parhaita ystäviä ja mun isäni sanoi, tiedätkö, kaikissa näissä kerrostaloissa kukaan ei ole päässyt lähestymään tätä tätiä. Mä sanoin, Jumalan mielisuosio, en minä, vaan Jumala minussa, koska minä pyysin Jumalalta. Pyytäkää ja teille annetaan. Minä pyysin, anna minun olla valona, suolana, pelastuksena, pelastukseksi niin kuin, tälle naiselle. Julistaa evankeliumia, mutta rakkaudesta, ilosta, levosta käsin. Ja sitten mä vielä vein hänelle kauniin huivin ja semmoisen emailista tehty käsin, semmoisen kauniin ristin seinään. Mä ajattelin, että varmaan hän niin kun heittää sen ristin jonnekin tai näin, kun se on semmoinen hyvin tarmokas. Mutta hän otti sen ristin ja sanoi mulle, tämä merkitsee minulle paljon ja suuteli ristiä. Näin tekee Jumala, koska me kaikki tarvitaan evankeliumia. Ollaan me vaikka kivestä tehty ja ei anneta kenenkään lähestyä, mutta Jumala haluaa tavoitella jokaisen. Ja Jumala antaa sulle mielisuosion, kun sä sitä pyydät. Älä kato ulkokuoreen. Kun me tehtiin elämän puolesta työtä ja pelastettiin näitä lapsia abortilta Israelissa, niin oli semmosiakin yksikin nainen, 2 metriä varmaan, täysin tatuoitu, lävistyksiä pitkin, oikeasti tosi pelottava henkilö näin ulkoisesti. Mä ajattelin, ahaa, mihin hän on tipahtanut, onko tämä se oikea osoite, sanoin kyllä. Ja tiedättekö, mä pyysin Jumala. Täytä mun sydämeni rakkaudella, koska jokainen tarvitsee. Se, joka on laittanut, pukeutunut ulkokuoreen, se on tällaista suojelemista. Hän suojelee itsensä. Hän on rikki. Hän on pettynyt. Hän on onneton. Ja tämä nainen,
Mä muistan aina, mä halasin häntä pitkään ja koin, että Jumala haluaa osoittaa tälle naiselle rakkautta. No sit hän oli niin kuin ei mitään olisi, mutta seuraavana päivänä tuli viestiä. Rahel, sinä et tiedä, kuinka paljon merkitsi tämä halaus minulle. Meidän pitää uskaltaa. Ei meidän tarvitse ajatella, aha, jos mua lyödään, niin no niin, mun pitää tarjota seuraavaa poskea, toista poskea. Ei, vaan kun me mennään, Herra on meidän kanssamme, me ollaan hyvällä asialla. Jos Herra on sinun kanssasi, kuka voi olla sinua vastaan? Meidän ei tarvitse pelätä, vaan vapaudesta, rakkaudesta Kristukseen mennä, uskaltaa, nähdä itsemme. Että vaikka me ollaan kuin pieni kissanpoikainen, niin kun me katsotaan itsemme peilistä, niin me nähdään itsemme tiikerinä, leijonana, koska Herra on meissä. Ja tämä oli sitten niin kuin tämmöinen todistus juuri ennen kuin tultiin tänne. Mä voin lyhyesti vaan sanoa hyvin lyhyesti, mitä me Israelissa ylipäätään tehdään. Me ollaan hengellisessä työssä, me ollaan paikallisia ihmisiä, eli sille, että me ei olla jatkuvasti viisumin kanssa juoksemassa 3 kuukauden välein, vaan me ollaan paikallisia ja sitten niin kun Herran antamalla viisaudella tehdään tätä evankelioivaa työtä monessa eri muodossa, eli kirjallisuuden muodossa, kutsumalla ihmisiä sabattiaterialle, pitäen tämmöisiä vertaistukiryhmiä, kaiken näköistä, mitä vaan voi ikinä tehdä niin kun sille voidakseen viedä sitä ilosanomaa, ikään kuin luonnollista tietä, ystävyysevankeliointia. Ja ehkä kysytte sitten näitä rukousaiheita koskien Israelia, niin toki rukoustuki on tarpeen, koska Iranin ydinaseohjelma uhkaa koko Israelin olemassaoloa, mutta mikään ei ole tietenkään uutta. Me naurettiin tuossa poikien kanssa, kun oli joku, en muista ja missä me oltiin, mutta oli kokonainen kartta, puusta tehty semmoinen hieno kartta seinällä. Ei me tahdottu oikein nähdä sitä Israelia, kun se oli niin pieni siinä kartassa. Mutta se on hauskaa, koska Jumala puhuu tavalla ja toisella. Hän näyttää, että Israel on niin pieni kuin se on, niin hän, joka valvoo Israelia, ei nuku eikä torku. Se on jännää, koska nimenomaan kun se on pieni, niin Herra voi näyttää valtasuuruutensa. Helppo se on jonkun Venäjän sanoa, että minä olen suuri, kun he on suuria. Niin Jumala haluaa näyttää väkevyytensä. Ja toki me ollaan oltu myöskin Hamasin rakettitulen alla, joten rauhaa tulee rukoilla Israelille, Jerusalemille. On ollut kieltämättä stressaavaa. Mulla ylipäätään on sellainen puhelimessa applikaatio, joka aina soi, kun mun lapsella niin kuin puuttuu insuliini tai joku tunnistin pitää vaihtaa tai tällaista, niin se ilmoittaa. Mutta sitten oli aika erikoinen tilanne, kun insuliinipumppu soi koko ajan, ja siis tämä applikaatio siinä puhelimessa, ja samalla soi myöskin applikaatio, että raketteja tulee koko ajan sinne ja tänne ja tonne. Ja tosissaan Elnatankin, joka opiskelee tuolla musiikkiopistossa, niin hänen opettajansa asuu paikassa, missä jatkuvasti tulee raketteja, ja silti hän tulee Jerusalemiin töihin urheasti. Ja me eletään semmoisessa maailmassa, mikä ehkä on vähän outoa teille, mutta mihin pitää vaan sopeutua, niin kun sopeutuu siihen tilanteeseen, niin kuin tämä Müllerkin sanoi, sopeutuu niihin tilanteisiin, mitkä nyt ovat, ja yrittää sitä parasta. Mutta se, mikä on ihanaa, niin kuin Anneli luki tästä psalmi 103, niin tosissaan saamme lohdutusta siitä, että tapahtuupa maan päällä mitä tahansa, sinä hallitset, Herra hallitsee.
Ja sitten, koska sinä tiedät lopun alusta, me lepäämme turvallisesti sinun suvereniteettisi alla, Jesaja 42.9 ja 45.21 myös. Ja tämän suuren pimeyden keskellä, joka peittää maapiirin tänä päivänä, Jesaja 62, me ylistämme ja kiitämme sinua, että sinun sanasi on meidän valomme ja samalla myös lopullinen totuus, psalmi 36 ja 10 Johannes 17.17. Ja sitten myöskin me iloitsemme siitä, että sinä, meidän Jumalamme, olet Jumala sekä taivassa että maan päällä, Luukas 10.21. Eli meillä on täynnä näitä Raamatun kohtia, jotka virvoittavat, jotka antavat meille toivoa, vaikka on sota, murhetta. Ei me ihmisenä näin lihassa pystytäkään seisomaan näiden kaikkien uutisten keskellä. Me ollaan liian heikkoja, mutta me turvataankin Jumalan sanan rukoukseen ja me voimme paljon, harras rukous voi paljon. Niin muistetaan toinen toisiamme ja muistakaan myöskin, että olkaan iloisia kaiken ahdistuksen keskellä ja viekään ilolla, levosta käsin sitä ilosanomaa. Olitte te sitten kaupan kassalla tai missä tahansa, kaikkialla voi loistaa Herra, että Jumala sen suokoon meille jokaiselle. Vaikka me koetaan joskus, että me ollaan tosi heikkoja eikä mihinkään enää pystytä, että tuliko nyt lähtö, mutta Jumala tietää, koska monesti vihollinen myöskin yrittää kaikessa, jotta me pitäisimme suumme kiinni, jotta teidän väkevä todistuksenne, miten te olette nousseet jaloillenne teidän tragedian kautta, jotta te ette puhuisi, niin te saatte kokea, että no ei minusta ole puhujaksi, ei minusta, ei minusta, ei minusta. Mutta ei Jumala ajattele näin teistä. Silloin kun teillä on vaikeita, niin kuin Moosekselle lähetettiin Aaron puhujaksi. Niin me voidaan käyttää sitten naapurin Villeä tai Irmeli-tätiä voidakseen olla meille avuksi, jos me halutaan todistaa. Mutta ei mikään tarvitse olla esteenä, vaan Herran ilo on meidän väkevyytemme. Amen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valaiskoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntyköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Olkoon hänen armonsa puolellasi tuhansiin sukupolviin. Sinun perheesi ja lapsesi, sukupolvet sinun jälkeesi, saakoon hänen läsnäolonsa kulkea edelläsi, vierelläsi ja takanasi, ympärilläsi ja sisälläsi. Hän on kanssasi aamusta iltaan, menemisessäsi ja tulemisessasi, itkiessäsi ja ilossasi. Hän on sinua varten. Hän on meitä varten. Hän on kanssamme.
Maailman ahnu modim lecha. Isä meidän, joka olet taivaissa, me ylistämme sinua, sinä hyvä rakastava laupias, armollinen Jumala. Sinun sanasi on kokonansa totuus. Ruoki meitä sanallasi tänä iltana. Jeesuan nimessä, amen. Mulla on sydämellä kertoa teille jotakin paimenpojasta. Paimenpoika Davidista. Mutta jos me oikein kunnolla perehdyttäisiin Davidin elämään ja kaikkeen siihen, mitä hän omassa elämässään joutui kokemaan, niin me oltaisiin täällä vielä puolen yön jälkeenkin. Mutta Jumala saakoon auttaa, että voisin jakaa teille jotakin tärkeitä asioita Daavidin elämästä. Daavidilla oli Jumalan mielen mukainen sydämen laatu. Ja hän tosiaan oli paimenpoika. Huopuksena hän joutui paimentamaan isänsä lampaita. Niitä lampaita ei ollut paljon. Hänen isänsä Iisai ei ollut mikään rikas. Mutta David, hän piti
huolta lampaistaan. Hän rakasti niitä. Hän oli valmis uhraamaan oman henkensä pienen karitsan puolesta. Kuvitelkaa. Hänessä oli jotakin kaunista asetettu jo äitinsä kohdussa hänen sisimpäänsä. Hän oli noin 15-kesäinen poika, kun hän paimensi eräänä päivänä siellä Juudan erämaassa. Ja hän etsi lampaille hyviä juomapaikkoja ja laitumia. Ja hän oli vaarantanut oman henkensä monta kertaa näiden rakkaiden lampaiden puolesta. Yhtäkkiä hän huomasi sieltä, että pölypilvi, valtava pölypilvi nousi siellä Juudan erämaasta. Hän siristeli katsettaansa ja yritti katsoa, että mitä siellä oikein tapahtui. Ja kun hän huomasi, että siellä aasin selässä ratsastetaan ja lähestytään häntä. Ja David ajatteli, että mikä nyt on hätänä, että onko Iisailla, isällä kaikki hyvin. Mutta yksi palvelijoista sanoi Davidille, että sinua kaivataan kotona, mene kiiruusti kotiin. Ja Samuel on tullut käymään ja hän kysyy sinua, että älä huolehdi, minä kyllä hoidan näitä lampaita. Kukaan muu kuin Jumala ei tiennyt, mitä tästä seurasi, millainen tapahtumasarja siitä, kun Samuel vieraili Iisain kotona. Nimittäin tuona päivänä perustettiin dynastia, joka on vaikuttanut maailman historiaan enemmän kuin mikään muu kuningassuku maan päällä. Ja itse asiassa sen suvun valtaistuin tulee kestämään vahvana maailman loppuun asti ja aina iankaikkisuuteen saakka. Sanotteko tähän aamen? Ja koko Raamatusta löytyy ainoastaan yksi ainoa mies, joka kantaa nimeä David. Ainoastaan yhdelle miehelle annettiin tämä nimi Raamatusta, David, joka tarkoittaa rakastettua. Ja ajatelkaa, että joku on joskus laskenut, että Davidin nimi mainitaan 966 kertaa, mutta Jeesuan nimi mainitaan 933 kertaa. Ja 60 kertaa Daavidin nimi mainitaan Uudessa testamentissa useimmiten Daavidin poikana. Sitä hän oli. Ja Daavidista Daavid on kirjoittanut, tai hänestä on kirjoitettu runsaat 150 lukua Raamattua. Tämä on paljon paljon enemmän kuin mihin kukaan muu Raamatun kirjan henkilö on yltänyt. Mutta miksi sinä päivänä Davidia ei tuotu kotiin jo hyvissä ajoin yhdessä kaikkien muidenkin veljen kanssa, kun hänellä oli 7 veljeä, vanhempaa veljeä, niin mikä aiheutti sen, että häntä pidettiin siellä syrjässä? Niin jotkut Raamatun tutkijat, kommentaattorit arvelevat, että David saattoi olla toisen vaimon tai suorastaan sivuvaimon poika, koska psalmissakin hän kirjoittaa näin, psalmissa 51, jakeessa 7, katso synnin alaisena olen syntynyt, synnin alaiseksi sikisin äitini kohdussa. Niin tämä epämääräinen syntyperä kieltämättä selittäisi veljen oudon käyttäytymisen häntä kohtaan. Te muistatte, kun hän meni esimerkiksi viemään ruoka-apua veljellensä ja hän näki sen tilanteen, mikä on siellä käsillä. Goliat siellä rehvasteli niin hänen veljensä vihastui Daavidiin
että mitä sinä tulet tänne, minä tunnen sinun pahan sisusi. Miksi sanoa näin omalle pikkuveljelleen? Niin siihen pitää olla joku syy. Ja joka tapauksessa puhutaan näistä Serujan pojista, Iisailla oli myöskin kaksi tytärtä, Seruja ja toisen nimeä en nyt muista, jollain lailla ne olivat niin kuin, hän oli jonkun, tämä Iisai oli mennyt avioliittoon jonkun lesken kanssa ja sai nämä kaksi tytärtä. Ja sitten tuli nämä 8 poikaa. Ja nämä Serujan tytöt, niin he olivat hyvin voimakkaita persoonoita ja jollain lailla he saivat niin kuin semmoisen yliotteen niin kuin nuoressa Davidissa. Ja hänellä oli tämmöinen pikkuvelikompleksi, josta hän ei päässyt varmaan niin kuin eroon koko elin aikanaan, että hänellä ei ollut niin kuin selkärankaa, vaikka hän oli sotilas ja hän taisteli Goliatia vastaan ja voitti sen ja voitti kaikki sodat. Hän voitti kaikki sodat 6-0, mutta silti niin kuin oman perheen ja suvun parissa hänellä ei ollut sitä selkärankaa, että hän olisi tuominnut näitä sukulaisiansa kaikista väärin teoista, mitä he tekivät sitten Davidille ja hänen ystävillensä. Mutta mekin saatamme joskus kokea sellaista, että joku on kova kätinen meitä kohtaan. Ja tuntuu siltä, että joku niin kuin koko ajan ajaa meitä takaa. Ja niin kuin Davidinkin kohdalla nämä sisarukset niin kuin olivat kovakätisiä, mutta silti se ajoi sitä Jumalan hyvää suunnitelmaa eteenpäin Davidin elämässä. David tarvitsi näitä kaikkia asioita ympärilleen ja ongelmia. Ja myöskin ne, mitä Jumala sallii meidän elämässämme, että joku vainoaa meitä tai ajaa meitä takaa, niin muistetaan, että meidät on kuitenkin kutsuttu siunaamaan sitä ihmistä, vihamiehiämmekin. Ja kun sä oot 5 vuotta siunannut sinun vihamiestäsi, niin et sinä enää silloin kanna hänelle kaunaa, eikö totta? Ja kun me ajatellaan Daavidia, nuorta Daavidia siellä paimenessa, niin kaikki se aika, mitä hän vietti siellä, niin Jumala valmisti häntä. Siellä hän alkoi tehdä niitä pajupilliä ja sitten myöhemmin alkoi rakennella näitä soittimiansa. Ja siellä hän harjoitti 100 000 kertaa ja varmaan enemmänkin linkoamaan tarkasti tiettyyn kohteeseen sen kiven. Jumala valmisti näin etukäteen, eikä David sitä tiennyt. Mekään emme tiedä, mitä Jumala on suunnitellut meidän elämässämme tulevaisuudessa ja sallii meidän elämän erilaisia asioita ja kokemuksia ja meidän pitää oppia uusia asioita. Ja sitten myöhemmin me huomaammekin, niin tätä varten Jumala sallii minun kohdata näitä ja näitä asioita tai opiskelevan tätä ja tätä asiaa. Mutta miksi Herra tahtoi voidella nuoren paimenpojan kuninkaaksi 15 vuotta ennen tämän nousua valtaistuimelle? Oletteko miettineet? Siksi, että Daavidin piti ryhtyä opettelemaan odottamisen vaikeaa taitoa. Ja se ongelma myöskin meillä. Me haluaisimme juosta nopeammin kuin Jumala sanoi, että minä voin juosta vähän edellä, tuut sinä sitten perässä ja siunaa minun kaikki suunnitelmani. Mutta Daavidin piti
kasvaa siinä odottamisen uskossa. Ja samoin se on myöskin meidän elämässä. Ja myöskin toinen syy, että miksi hän ei päässyt saman tien, kun hänet Samuel voiteli hänet kuninkaaksi, niin minkä takia hän ei päässyt saman tien valtaistuimelle. Jumala halusi tehdä hänestä salatun Messiaan ennakkokuvan. Että kaikki tämmöiset niin kuin pikkukohdat ja detailit Raamatussa, niin niitä kannattaa lähteä niin kuin miettimään, että miksi näin tapahtui tälle henkilölle ja yrittää niin kuin saada siihen niin kuin vastauksen että, ja tutkia sitä niin kuin Jumalan sanalla. Nimittäin jos Daavid oli salattu kuningas, oli hänen poikansa 32. polvessa vielä salatumpi. Kukapa olisi aavistanut pitkäperjantaina 2000 sitten, että piikkikruunalla kruunattu mies oli kuningasten kuningas ja herroin herra. Ja se, että miten pitkä matka oli tällä nuorella Daavidilla Betlehemin kerolta päästä nyt kuninkaan linnaan. Miten olemattomat mahdollisuudet olikaan paimenpojalla. Ja kuitenkin Herra sen sille järjesti. Et sinäkään voi tietää edeltä käsin, mitä kaikkia taitoja elämäsi aikana tulet tarvitsemaan. Sen takia varsinkin nuorille on hyvä sanoa, että älä tuhlaa aikaasi pelkkään viihteeseen ja netissä surffailuun, vaan tee jotakin hyödyllisempää. Nimittäin aika on uusiutumaton luonnonvara. Sitä ei kannata tuhlata. Ja kun sitten Daavid menee sinne sotaan ja näkee tämän Goliatin, joka herjaa Israelin Jumala, niin ajatelkaa, että hänen haarniskansa painoi 57 kiloa. Ja hän oli 3 metriä 27 senttiä, en muista ihan tarkkaan, mutta melkein 3 metriä 30 senttiä. Ja hänen se keihään kärki, se oli rautaa. Siihen aikaan filisteelaiset oli jo tutustuneet rautaan ja israelaisilla ei ollut vielä rautaa käsissänsä, mutta hänen keihänsä painoi 7 kiloa. Ja te tunnette sen hyvin, miten siinä taistelussa kävi, mutta se, että Daavid oli Jeesuan ennakkokuva paitsi paimenena, mutta myöskin soturina. Kuten hän oli taistellut aivan yksin kansansa puolesta, niin taisteli Jeesuakin. Jos Daavid olisi hävinnyt kaksintaistelun Elanlaaksossa, olisi Israel joutunut filistealaisten orjaksi. Jos Jeesua olisi hävinnyt kaksintaistelunsa saatanaa vastaan Golgatalla, olisi koko ihmiskunta jäänyt paholaisen saaliksi ja päätynyt ikuisiksi ajoiksi kadotukseen. Ja tämä Elanlaakso, se on aika lähellä meidän kotiamme. Nimittäin ne, jotka ovat käyneet Israelissa ja tutustuneet muuhunkin vain Jerusalemiin ja Tiberiakseen, niin kun meiltä kotoa lähdetään Beit Shemeksen suuntaan, ajetaan sitten 6-7 kilometriä Beit Shemeksen ohi, niin sieltä löytyy Elanlaakso. Meidän kotoa on 20 kilometriä tarkalleen sinne matkaa. Ja ennen kuin tultiin tänne, niin kävin siellä Elanlaaksossa ja katselin sitä paikkaa, että filistealaiset oli siellä Gatin suunnalla ja sitten israelaiset olivat sitten siinä vastapäätä vuorella. Ja sitten siinä oli se laakso, pitkä laakso. Muuten siellä samalla suunnalla, siellä Beit Shemeksessä, siellä on myöskin Simson elänyt ja kasvanut. Ja siellä hän sytytteli näitä ketun häntiäkin sitten. Ja,
Ja mä muistan, tästä on monta vuotta aikaa, 10-12 vuotta aikaa, kun käytiin Rahelin kanssa siellä Betsemeksessä, ja sitten siellä on tehty, siihen aikaan oli tehty paljon arkeologisia kaivauksia. Ja me mentiin niille kaivauksille ja tutkittiin vähän paikkoja. Sitten siellä oli semmoinen kivestä tehty niin kuin kylpyamme. Niin mä sitten tokaisin siinä sitten Rahelle, että tässä Simpson ja Delilah sitten kylpivät yhdessä. Tänä päivänä ne kaikki arkeologiset kaivokset on poistuneet sieltä. Siellä rakennetaan kovasti kerrostaloja ja Betsemes on hyvin uskonnollinen kaupunki. Mitäs Betsemes tarkoittaa? Auringon talo. Osaat siis hiukan hebreaa. Ja niin sitten siinä kävi tosiaan, että Daavidista viritettiin tällainen laulu, että ja Saulista, että Saul voitti tuhansia, mutta David voitti kymmeniä tuhansia. Ja sehän ei ollut kovin mieleen sitten Saulille, kun hän pisti sen korvaan. Ja siitä päivästä lähtien hänellä alkoi kateus iskeytyä hänen sydämeensä. Ja se vasta on paha ihmisellä, kun ihminen karehtii toista ihmistä. Nimittäin se voi muuttaa niin katkeraksi kalkiksi, että tosiaan se ihminen voi vaikka tappaa jonkun. Se kateus muuttuu katkeruudeksi, se muuttuu vihaksi ja se muuttuu vainoamiseksi. Että Jumala varjelkoon meitä kaikilta sellaiselta. Ja vaikka Davidilla oli niin puhdas sielu ja sydän, että Saulin olisi pitänyt se nähdä, mutta se kateus sokaisi hänet. Hän ei saanutkaan sitä kunniaa. Saulhan palveli Jumalaa ensimmäiset 20 vuotta uskollisesti, mutta sen jälkeen toiset 20 vuotta hän menetti voitelun. Pyhä henki poistui hänestä. Ja David kutsuttiin kuninkaan linnaan. Ja hän soitteli siellä kannelta, ja silloin Saulin paha henki poistui hänestä. Mutta se Saulin viha oli niin voimakas, kun paha henki taas iskeytyi häneen ja David oli soittamassa, niin silloin hän tempaisi keihään ja yritti keihästää siihen seinään, kiviseinään kiinni Davidin, mutta David nopeana, ketteränä, nuorena miehenä pääsi pakoon. Davidilla oli muuten paljon luonnollisia lahjoja. Siis hän oli säveltäjä, hän oli sanoittaja, runoilija. Monesti tällaiset ihmiset, jotka on säveltäjiä, sanoittajia, runoilijoita, niin ei heistä sitten olekaan enää niin kuin tämmöiseen niin kuin, tällaisen, niin kuin esimerkiksi David oli myöskin vahva soturina. Hän oli soturi ja taistelija, ja niin kuin sanoin, yhtäkään sotaa se ei ikinä hävinnyt. Hänellä oli kaikki ne edut. Ja sitten kun hän oli siellä Aakin luona Gatissa, ja hän huomasi, että ja pelkäsi oman henkensä puolesta, niin hän heittäytyi hulluksi. Ja piirusteli sinne muurien seinille kaiken näköisiä grafiitteja ja valutti sylkeä partaansa. Siis mikä lahjakkuus, mitkä näyttelijän ominaisuudet oli tällä yhdellä miehellä. Että en tiedä, onko maailmassa ketään niin lahjakasta ikinä syntynyt kuin David oli. Ja kun ajatellaan, että kun hän joutuu pakenemaan Saulia, niin ja hän meni sitten sinne Juudan erämaahan ja hän sai sitten tykönsä, alkoi tulla ihmisiä joka puolelta. Ensin oli 400 miestä, sitten oli 600 miestä. Ja kun ajattelee tätä sissijoukkoa,
niin miten hän pystyy näistä miehistä niin kuin tekemään sotureita ja taistelijoita, kun se oli sellaista katkeroitunutta väkeä ja ihmisiä, joilla oli kädet täynnä ongelmia. Mutta hän pystyi tekemään niistä sellaisen armeijan, että mikään silloisessa maailmassa ei päihittänyt heitä. Se oli hyvin traaginen tapahtuma, kun nämä papit surmattiin, kun Daavid joutui pakenemaan. Ja hän oli jo pitkän aikaa ollut nälissään ja janoissaan, ja vihdoin kun hän tuli sinne ylipappi Ahimelekin luokse, niin hän tekaisi sellaisen tarinan, että hänet on niin kuin salaisessa tehtävässä Saulon lähettänyt hänet, kun hän ei halunnut tietenkään aiheuttaa minkäännäköisiä murheita tälle ylipapille ja kaikille niille 80, ketä siellä oli. Ja se muuten oli sapatti, kun Daavid saapui sinne. Mistä me tiedämme sen, että se oli sapatti? Koska nämä näkyleivät oli otettu sieltä pyhäköstä pois ja sitten laitettu uudet tilalle. Ja sitten ylipappi antoi nämä näkyleivät sitten Daavidille. Ja löytyypä sieltä sitten vielä Goliatin miekkakin. Ja Daavid sai senkin mukaan. Mutta siellä oli tämä edomilainen Doeg, joka oli Saulin lammasten tällainen ylipaimen, niin hän kertoi sitten Saulille, että joo, minä näin Daavidin siellä Ahimelekin luona, ja he antoivat hänelle leipää ja antoivat hänelle Goliatin miekan. Niin sokea viha täytti Saulin. Ajatelkaa, hän kutsui kaikki ne papit luoksensa ja puhutteli tätä ylipappia ja ajatteli, että he ovat tehneet salaliiton häntä vastaan. Tällaisen poliittisen salaliiton Daavid näiden pappien kanssa, ja hän surmautti tämän edomilaisen Doegin toimesta, kun kukaan muu, israelaiset, hän eivät uskaltaneet koskea pappeihin ja surmata heitä. Mutta tämä edomilainen Doeg surmautti 80 pappia. Eikä ainoastaan näitä pappeja, vaan he menivät sinne koko sinne kylään ja tappoivat kaikki. Tämä edomilainen Doeg tappoi kaikki naiset, lapset, jopa karjan, kaiken. Ainoastaan tämä ylipapin nuorin poika, Ebiatar tai Abiatar, millä nimellä halutaankaan sitä kutsua. Hebreaksi se lausutaan Ebiatar. Mutta Raamatussa yleisesti käytetään sanaa Ebiatar. Niin hän pääsi pakoon sieltä Noobin verilöydöstä. Ja hän meni Daavidin luokse ja Daavid sanoi heti, kun kuuli, mitä oli tapahtunut: minä olen syypää sukusi tuhoon. Ja hänellä oli suuri tuska. Ajatelkaa, jos me ajatellaan niin kuin omalla kohdalle, niin kuin me jollain lailla, jos me pystytään niin kuin samaistumaan Daavidin elämään, me joudutaan pakenemaan ja halutaan saada turvaa sieltä ylipapin luolta Noobista. Ja sitten kuullaan myöhemmin, että kaikki papit on tapettu, koko kylä on tapettu, naiset, lapset, kaikki. Mikä tuska täytti Daavidin sydämen. Ja niin, Daavid myöskin sitten kirjoitti psalmin 52, koska Daavidilla oli ilmiömäinen lahja, niin kuin hän purki sydämensä heti Jumalalle. Ja siitä syntyi nämä 73 psalmia. Hän kertoi kaiken vihan, katkeruuden, kuinka hän halusi, että sille ihmisille kostetaan. Kaiken hän vuodatti Jumalan kasvojen alla, mutta hän ei ikinä itse lähtenyt
kostotoimenpiteisiin, vaan hän sanoi, Jumala, tee sinä oikeutta, kosta sinä, tee sinä, mitä pitää tehdä niille pahoille ihmisille. Ja näin hän toimi myöskin Saulin kohdalla, vaikka hän oli kaksi kertaa mahdollisuus tappaa Saul. Ajatelkaa, ongelmat olisi sillä hetkellä korjattu. Ei olisi tarvinnut enää henkipattona kulkea 600 miehen kanssa ja niiden vaimojen ja lapsien kanssa, vaan oltaisiin päästy tästä terrorikuninkaasta kerralla eroon. Varmaan niin Juuda kuin pohjoinen Israel olisi mieluusti ottanut Daavidin heti kuninkaaksi ja ymmärtänyt tämän asian, mutta ei. Daavid ei etsinyt kuninkuutta itsellensä, vaikka hän tiesi, että hänet on voideltu kuninkaaksi, vaan hän odotti sitä Jumalan aikataulua. Eikä sattunut tuota Sauliin. Te muistatte, kun Daavid sitten oli tämän sissijoukkonsa kanssa siellä Aakin luona Gatissa, niin Daavid kysyi, että voisitko antaa jonkun pienen kylän meille asuttavaksi, että me ei haluta kuitenkaan olla häiriöksi sulle. Niin tämä Aakis antoi heille Siklakin kaupungin. Ja sitten tapahtui se katastrofi, mitä Daavid oli kaikista eniten pelännyt. Mikä se oli? Kun hän oli asunut siellä melkein vuoden ja 4 kuukautta, niin tämä Aakis lähtee muiden kuninkaiden kanssa, filistealaisten kanssa, sotaan Israelia vastaan. Ja Aakis sanoi, että sinä olet sitten minun vierelläni ja turvaat minun. Sä olet minun henkivartijani. Niin Daavid sanoi, että joo, että tulet kyllä näkemään, millainen soturi minä olen, että minä pidän kyllä sinusta huolta. Ja halusin näyttää näin, että kuinka hän on unohtanut koko Israelin eikä halua, ja pitää sitä vihollisena, että hänestä on tullut niin kuin filistealainen. Ja kuitenkin sydämessänsä hän pelkäsi, että voi jos minä joudun sotimaan omaa kansani vastaan, jospa minä joudun kohtaamaan jopa rakkaan veljeni Joonatanin, joka rakasti Daavidia kuin omaa sieluansa. Ja sitten kun he lähtivät ja olivat kulkeneet 3 päivää, niin sitten nämä muut kuninkaat, koska jokaisessa kaupungissa oli omat kuninkaansa, sitten nämä muut kuninkaat, kun näkivät Daavidin, niin ne sanovat Aakikselle, että ootko sä ihan hullu? Sähän oot ihan naivi, kun otat Daavidin mukaan sotaan. Etkö sinä ymmärrä, että hän on tavallat juonet niin kuin meitä vastaan? Että lähetä se takaisin sinne, mistä se on tullutkin. Ja Aakis oli hyvin pahoillaan tästä ja halusi näin pehmittää Daavidia ja auttaa häntä ymmärtämään, että minkä takia hän ei päässyt jatkamaan yhdessä heidän kanssaan. Mutta Daavid iloitsi sydämessänsä. Hän huokasi helpotuksesta. Ja niin he pääsivät kotiin paluulle sinne Siklakiin, mutta sinne oli 3 päivää matkaa. Mitä heitä oli siellä odottamassa? Kaikki naiset, kaikki lapset oli viety. Koko Siklakin kylä oli poltettu. Ja ne kaikki itkivät niin, että he eivät enää jaksaneet itkeä. Ja nämä miehet olivat niin vihoissaan, että he olivat valmiita kivittämään Daavidin. Mutta Daavid rohkaisi mielensä Herrassa. Ja hän kysyi Herralta Uurimin ja Tummimin kautta, että lähteäkö näiden amalekilaisten perään ja saavutanko minä heidät. Ja Herra vastasi, mene, sinä saavutat heidät. Ja niin he lähtivät, mutta muistetaan, että he olivat jo matkaneet monta päivää. He olivat väsyneitä. Ja kun he lähtivät 600 miehen kanssa taka-ajoin,
niin jossain vaiheessa nämä 200 miestä eivät jaksaneet jatkaa enää eteenpäin. Mutta Daavid sanoi, että okei, jääkää tänne ja pitäkää huolta kuormastosta, me jatkamme eteenpäin. Ja sitten heitä tulee vastaan, hoipertelee egyptiläinen nuori mies, joka oli aivan näännyksissä, ja Daavid antaa hänelle vettä ja leipää, viikuna kakun, antaa syötävää niin, että hänen henkensä ja sielunsa virkoaa. Ja sitten hän kysyy, Daavid kysyy, kuka sinä olet? Minne sinä olet menossa? Ja tämä egyptiläinen kertoo, että hän on amalekilaisen orja, ja he ryöstivät Siklakin, veivät naiset ja lapset, polttivat koko kylän. Daavid sanoo hänelle, voitko kertoa ja viedä meidät sinne leiriin, missä he ovat? Tämä egyptiläinen saas vastaa Daavidille, kyllä voin sen tehdä, jos lupaat minulle, ettei luovuta minua amalekilaisten käsiin. Ja niin he lähtivät ja he voittivat nämä amalekilaiset. He saavat suuren ryöstösaaliin ja he toivat takaisin kaikki vaimonsa ja lapsensa, palasivat Siklakiin. Ja mitä Daavid teki? Hän jakoi niihin Juudan kaikkiin kaupunkeihin, jotka olivat elättäneet häntä 8 vuotta. Hän antoi heille, tai liki 10 vuotta, hän antoi heille lahjoja, antoi heille kaikkea sitä karjaa, mitä he olivat saaneet saaliksi. Näin suuri sydän oli Daavidilla. Ja myöskin, kun nämä jotkut, jotka olivat taistelleet amalekilaisia vastaan, niin he olivat sitä mieltä, että nämä, jotka jäi kuormastoon ja jättivät kesken tämän sotaretkin, ei heidän kuulu saada mitään muuta kuin vaimot ja lapset. Ei anneta heille mitään ryöstösaalista. Daavid sanoi, ei niin, vaan yhtä lailla kuuluu heillekin sama osuus. Ja siitä päivästä lähtien myöskin noudatettiin tätä Daavidin kultaista sääntöä. Muuten vuonna 2006, en muista mikä kuukausi se oli, mutta kuitenkin vuonna 2006, kun tämä Gilad Shalit oli kidnappattu. Siitä oli kulunut viikko. Asuttiin silloin Natanian kaupungissa, ja mä sanoin Rahille, että mä koen, että meidän tulee mennä tervehtimään Gilad Shalitin vanhempia. Rahel sanoi, että mutta miten me voidaan heitä mennä tervehtimään, eihän me edes tunneta heitä. Mä sanoin, ei, mutta me otetaan selville, missä he asuu. Koska mä sain sydämelle juuri tämän tarinan, mitä äsken teille kerroin, että Siklak oli ryöstetty. Ja Daavid kysyi Herralta neuvoa. Herra sanoi, mene, saat kaiken takaisin, saat lapset, saat vaimot takaisin. Ja mulla oli tämä Raamatun kohta mukanani, kun me mentiin sinne Länsi-Galileaan. Kun me saavuttiin sinne, me huomattiin, ei me osattu odottaa, että siellä oli TV-kuvaajat, siellä oli lehtireportterit, siellä oli niin piukassa väkeä, että me jo ajateltiin, että ei me voida tuonne mennä, että lähdetään takaisin kotiin. mutta kuitenkin me rohkaistiin mielemme ja ajateltiin, että kun kerran tänne saakka ollaan tultu, me suoritetaan tämä tehtävä loppuun. Ja niin me mentiin ja käveltiin suoraan, kun ne oli, tämä Gilad Shalitin vanhemmat oli siellä puutarhassa ja heillä tietysti oli ihmisiä paljon siinä ympärillä. Me käveltiin suoraan heidän luoksen ja me esiteltiin itsemme ja me sanoimme, me haluttiin tulla kertomaan, että Nataniassa on paljon, jotka rukoilee teidän ja teidän poikanne puolesta. Ja annoin tälle miehelle käteen tämän Raamatun kohdan. Ja samaan aikaan myöskin siellä Golanilla niin oli kidnappattu 2 israelilaista sotilasta ja viety sinne Libanoniin ja sitten jatkossa Syyrian puolelle. Mutta mä koin vahvasti, että tämä Gilad vapautetaan ja hän pääsee takaisin äidin ja isän luokse. Ja niin tapahtui, mutta yli 5 vuotta, vuonna 2011 hän vasta vapautui.
Ja sitten kun me päästiin kotiin, mä laitoin TV:n päälle katsoakseni uutiset, niin kas kummaa, mä näin, että me juuri halattiin tätä Kilazaitin vanhempia siinä. Tästä Joonatanin ja Daavidin ystävyydestä sen verta, että liittoystävyys, heillä oli liittoystävyys. Ja kun Daavid joutuu pakenemaan Saulia, niin he 3 kertaa tapasivat. Ja kun Raamatussa sanotaan, että Joonatan niin kuin rakasti niin kuin Daavidia niin kuin koko sielullansa, ja hän, niin kuin, hän näki niin kuin sen Daavidin kultaisen sydämen, niin vaikka sitten Joonatan kuoli sorassa filistealaisia vastaan, niin Daavidilla silti säilyi läpi koko hänen elämänsä Joonatan niin kuin hänen sydämessään ystävänä. Se pysyy aina hänen sydänystävänään. Mutta jotakin mä haluan, kello menee paljon, jotakin mä haluan sanoa kuitenkin Daavidista, että kun Daavid joutuu pakenemaan silloin ensimmäisen kerran ja lopullisesti, niin siinä samana päivänä hän menetti sen arvoasemansa armeijassa, Saulin armeijassa. Hän menetti kotinsa, hän menetti vaimonsa Miikalin, hän menetti kaiken. Ja sitten myöhemmin, kun hänelle tuli tämä vaimoksi tämä Ahinoam ja sitten Abigail. Ja hänellähän oli tämä Nabal, houkka mies, joka oli kaalebilainen, ja Kaaleb, Keleb, se on niin kuin koira vielä sekin lisäksi. Niin hän sitten sai tämän Abigailin vaimoksi, ja kun hän oli Hebronissa kuninkaana, niin hänellä oli jo 6 vaimoa. Niitä voitte ymmärtää, että jotakin tapahtui Daavidin elämässä siinä 20-vuotiaana, kun hän oli onnellisesti naimisissa Miikalin kanssa. Ja sitten kun hän joutui jättämään hänet, niin hänellä ei ikinä tullut sellaista sydämen yhteyttä kehenkään naiseen, jossa hän tuntisi olonsa kotoisaksi ja täysin ymmärretyksi, ja että hän pystyisi niin kuin jakamaan sen oman elämänsä ja sydämensä ja ajatuksensa sille yhdelle vaimolle, vaan hänellä oli siellä Hebronissa 6 vaimoa, sitten hänelle tuli vielä lisää sitten Jerusalemissa, niin että hänellä oli 19 poikaa ja kuinka monta tytärtä, mutta sanotaan näin pyöreästi noin 30 lasta, niin se oli hirvittävä tragedia, ei ainoastaan Daavidin elämässä, vaan myöskin niiden vaimojen ja sivuvaimojen elämässä, että he odottivat tietenkin, että he saavat niin kuin olla miehensä kanssa ja jakaa kaikki elämän asiat hänen kanssaan, mutta he olivat siellä haaremissa ja kerran vuodessa Daavid tuli tapaamaan heitä. Että tämä oli yksi sellainen niin kuin tragedia Daavidin elämässä ja hänen vaimonsa elämässä. Ja sitten kun hän lankesi tähän Baatsebaan, kun hän oli siellä yöllä katolla, kuljeskeli eikä saanut nukuttua, ja sitten hän näki tämän nuoren kauniin vaimon, joka oli naimisissa heettiläisen Uurian kanssa. Ja hän teki tämän vakavan virheen. Hän olisi voinut kääntää päänsä ja lähteä takaisin katolta pois, mutta synti vaani ovella, kierolla tavalla. Ja hän himoitsi, siitähän oli kysymys,
pelkästä himosta. Hän himoitsi sitä naista itsellensä. Ja eikä tämä nuori Batseba, ei hän ollut varmaan kovin kauaa ehtinyt olla Uurian kanssa naimissa, kun heillä ei ollut lapsia. Ja tämä Uuria oli kuitenkin sotaurho, uskollinen Davidille loppuun saakka. Mutta niin kävi, että David kutsui hänet luokseen ja makasi hänet ja hän tuli raskaaksi. Ja me tiedämme, mitä hänelle sitten tapahtui. Ja Naatan tuli ja kertoi tämän yhdestä ainoasta karitsasta olevan tarinan. Ja David vihastui, että kuinka tällaista voi tapahtua, että mies ottaa, ei raskin luopua omista karitsoistaan, joka on yltä kyllin, ottaa sen yhden miehen ainoan karitsan. Ja Naatan sanoo, sinä olet se mies. Ja luotti sellaisen tragedian Jumalassa hänen elämänsä, ettei miekka tule ikinä häviämään sinun suvustasi. Ja se, mitä sä oot tehnyt salassa, niin Jumala tulee tekemään auringon alla niin, että sinun suvustasi joku makaa näiden 10 sivuvaimojen kanssa. Se oli niin raskas synti Davidille, Davidin elämässä. Ja kun hän ei heti tehnyt siinä asiassa parannusta, niin se aukaisee oven vielä pahemmalle synnille monesti. Niin, että kun David ei sitten saanutkaan sitä juontansa läpi, kun hän kutsui Uurian niin sanotusti lomalle, ajatteli, että nyt hän sitten menee vaimonsa luokse. Mutta eipä mennykään. Ja sitten hän kutsui Uurian kuninkaan linnaan ja syöttää hänet ja juottaa hänet niin, että hän humaltuu. Mutta ei silloinkaan Uuria mennyt. Mitä itse hillintää muuten Uurialla? Mitä kunnioitusta niitä muita sotilaita ja sotapäällikköänsä kohtaan, jotka olivat siellä sodassa. Ei, hän oli kunniamies, mutta kun ei mikään juoni tepsinyt Davidin kohdalla, niin hän sitten antaa ohjeeksi Joabille, että laittaa hänet eturintamaan niin, että hän kuolee, ja niin Uuria kuoli. Mutta ajatelkaa, kun Uudessa testamentissa sen ensimmäisellä lehdellä mainitaan Uuria. Ei enää sanotakaan, että heettiläinen Uuria, vaan mainitaan niin kuin Uuria soturina ja niin hän oli päässyt siihen Jumalan kansan asemaan. Hän oli päässyt siihen Jumalan kansan asemaan, mihin kaikki pääsee, jotka ovat Messian verellä ostettu. Olisi niin paljon kerrottavaa Daavidin elämästä ja se, että kun Daavid sitten ymmärsi hänen rikoksensa, hänen syntinsä, jota hän oli peitellyt 1 vuoden, ajatelkaa, 1 vuoden, niin syntyikö sinä aikana yhtään psalmia? En usko. Menikö hänen rukouksensa kattoa ylemmäs? En usko. Koska Jumala oli vihastunut Daavidiin. Mutta ennen kuin lopetamme, pitää meidän esittää Daavidin elämänkerralle vielä yksi tärkeä kysymys. Seurasiko sulla hyvyys ja laupeus häntä todellakin kaiken hänen elinaikansa, kuten hän oli nuorena niin uskonut? Tähän kysymykseen antaa meille vastauksen eräs Daavidin lauseen puolikas, jonka tämä sanoi Batseballe kuolinvuoteellaan, niin totta kuin Herra elää, hän, joka on lunastanut minun sieluni, elämäni, kaikesta ahdingosta. Tämä oli
vanhan kuninkaan arvio omasta elämästään. Ja tämä hebrean sana tsara, sillä on monta merkitystä. Hätä, vastoinkäyminen, ahdistus, huoli, tuska, vaiva, kipu, piina, kaikki tällaiset ongelmat. Niin mikä olisi ollut se hätä tai ahdistus tai vastoinkäyminen, josta Herra ei olisi muuttanut voitoksi Daavidin elämässä? Lapsuuden murheetko, taistelu petoja vastaan, isompien kiusaaminen? Ei, sillä silloinhan poika oppi rukoilemaan ja uskomaan Herran apuun. Nuoruusko Saulia paussa? Ei, sillä silloin nuori mies oppi johtamaan sissejään, luottamaan Herraan syyttömästi vainottuna ja olemaan auttamatta itse itseään. Rakkaimman ystävän menetyskö? Ei, sillä Joonatan oli kuultuakin Daavidin lähin mies. Uskon silmälasien, jotka muuttavat elämän suuret miinukset vielä suuremmiksi plussiksi. Se on niin ihmeellistä, että miten Jumala, kun hän antaa meidän tässä elämässä kokea niin iloa kuin suruakin, vastoinkäymisiä, onnettomuutta, että hän sallii ne meidän elämämme, koska hän näkee sinut valmiina. Hän näkee sinut valmiina, hän näkee minut valmiina. Ja jos meillä on tällainen sydämen laatu, niin kuin Daavidilla, että me riipumme hänessä kiinni ja me tunnustamme hänelle syntimme, niin hän on uskollinen ja hän on vanhurskas meidän elämässämme. Ja hän pystyy toteuttamaan sinun elämässäsi juuri sen, minkä takia hän on antanut sinulle elämän äitinsä kohdussa. Hän valmistaa sinua tulevaa tehtävää varten siellä milleniumissa ja sen jälkeenkin, kun uusi taivas laskeutuu uuden maan päälle. Aamen. Pilviin ulottuu sinun uskollisuutesi, sinun vanhurskautesi on kuin Jumalan vuoret, sinun tuomiosi kuin suuri syvyys. Kuinka kallis on sinun armosi, Jumala? Ihmiset turvautuvat sinun siipesi suojaan. He saavat kyllänsä sinun huoneesi runsaista antimista. Sinä juotat heitä suloisuutesi virrasta, sillä sinun luonasi on elämän lähde. Sinun valossasi me näemme valon. Säilytä armosi niille, jotka sinut tuntevat, ja vanhurskautesi oikeamielisille. Aamen. Adonai behashamayim hastecha emunata Yeah.
ונחלנך Isä, me olemme sinun kasvoisi alla. Sinä tunnet meidät läpikotaisin, meidän hyvät ja vahvat puolemme, meidän heikot puolemme. Mutta Herra, kaikesta niistä me tahdomme olla kiitollisia sinulle. Sinä tiedät, mitä sinä sallit meidän elämäämme. Sinä tiedät, mitä sinä sallit lapsellesi. Sinä uskollinen Jumala, niin paljon kuin taivaalla on tähtiä, niin paljon sinulla on hyviä ajatuksia meitä kohtaan, Isä. Isä, auta meitä, että me katsoisimme itseämme niin kuin sinä näet ja katsot. Kuinka sinä näet meidät rakkaana? Sinun poikasi kalliilla, verellä, ostettuina. Kiitos Isä siitä, että sä autat meitä, että me ymmärtäisimme, että koko meidän elämämme on sinun vahvoilla käsivartillasi. Me saamme levätä sinun käsissäsi. Sinä viet meitä eteenpäin jokaisena päivänä. Ja mitä tahansa me joudumme kohtaamaan omassa elämässämme, niin Isä, me tahdomme ottaa sen sinun kädestäsi, koska sinä olet sallinut sen meidän elämäämme jotain tiettyä tarkoitusta varten. Ethän sinä ketään kiusaa, vaan sinä teet sen meidän tosi parhaaksemme. Sinä sulatat meitä niin kuin hopea sulatetaan. Sinä teet meidän astioistamme jotakin kaunista, kallisarvoiseen käyttöön. Sitä me haluamme olla. Me haluamme olla sinun käsissäsi pehmeätä savea, että sinä voit muokata meistä juuri sellaisen saviastian kuin sinä itse haluat. Sinun kunniaksesi, sinun kirkkaudeksesi, sinun valtakuntaasi varten. Amen.